voidaan syödä sipsiä, katsoa leffoja. Onko kilpailu? Ei oo mitään. Viime kertaa oli aika paska, kun otan siinä mun homo kaverin pilas meidän leffa, kyllä. Katsokaa ihmeessä se Pylvälasku aies, se on hyvä hissi. Meillä on vähän yli 100 katsojaa, katsokaa enemmän. Ja Jumalan poika lasku, se on aika hyvä, niin katsokaa sitäkin. Joo. Syödään vähän. Laitetaan syömäkoon. Hei, me yritämme se on hyvä, siis mun kituu suuru. Tämä vaan puoli, niin älkää vähän, että mikä on? Jussi vai! No. Kenellä on tämmönen peli kuin Wake 4? Tulkaa mukaan nimeltään Jyrkkä Maa ja Herrasnipu. Wake 4. Hyvä peli. Sitten tulkaa pelaa aina mukaan NRI Hivaa. Se on tosi kova peli. Ai niin, sit nyt tulee mun spreikausia! Se spreikkaa. Mä liikkaan niinku spreikkaa. Mä spreikan tuolla. Mitä vittu, sikapani kettuu. Varmaan jo perseessä. Joo, mulla on melkein pakotin. Mä kävelin takaperin aina. Jussi vaan. Soittakaa mulle 112, 112. Jussi aina vastailee. Ei onkin viiva. Jussi vaan. Pitäis soittaa varmaan toiselle kaverille. Joku NHL. No. Tää on vähän lyhyempi Jussi kuin eilen. Mitä mun pitää tehdä? Ai niin, sipsilauluja. Sipsi. Se on terveisen mahdollisuus. Syö koikkio. Se on terveisen mahdollisuus. Joo, ketä vaan. Siinä oli mun hieno mahdollisuus. Nyt voidaan katsota mun. Mulla on iso moottoraa. Tätä mun leikirikaveri. Moi! Miten kuuluu? No, tässä ihan niin on tässä. Mutta tässä näette. Juusojen
juoksussa ei aina